Morjes Jami. Moro moro. Sulla on pitkä tauko takana ja tänään takaisin kaukalus. Kuinka innoissa sä oot? Ihan sairaan innossa, että vaikka pari päivää sitten pääsi reeneihin, niin en ole reeneissä noin innossa niin ollut varmaan koko elämässä. On kyllä ihan mahtavaa ja varsinkin tämmöiseen isoon peliin pääsee takaisin. Just näin, iso peli tulossa, mutta aamujat on nyt takana. Mitä Jami tekee reenien ja ottelun välisenä aikana? Reenien ja ottelun välisenä aikana? Mä lähden tästä nyt varmaan syömään. Mä en tiedä, onko me tänään tää ruoka vai käydäks jossain lounaalla. Sitten kotiin, katsotaan miltä tuntuu. Ehkä päikkärit, ehkä ei. Kattoo ehkä vähän jotain sarjaa, lepäilee. Sitten onkin melkein aika lähteä takaisin hallille. No, Hapa palasi loukkaantumisen jälkeen ja iski heti 2 maalia Pardubitseen vastaan. Onko tänään sun vuoro? No toivotaan, että on mun vuoro. Että kyllä 2 maalia kuulostaa aika hyvältä. No tänään, niin kuin sanoit, tämän kauden tärkein ottelu tähän mennessä. Millä keinoin me edetään finaaliin tänään? Tehdään kovasti töitä ja laitetaan paikoista sisään ja pelataan sitä meidän omaa peliä, vaikka se on tommonen sanonta, mutta sillä me voidetaan. Kyllä me voidaan voittaa ihan kenet vaan, kun pelataan niin kuin pystytään. Jes, ei mitään. Kiitos, tsemppi. Kiitos.